Eli tämä on nyt löyty. Palannut kivi, se on totta kai merkki, tai ei totta kai, mutta hyvin monesti merkki ihmistoiminnasta. Ja koska me tiedetään, että tässä on jonkin sortin tulta pidetty edellisvuoden kaivauksen perusteella, niin voi olla melko varma, että tämä on ollut osa sitä samaa aktiviteettialuetta tässä. Ja tosiaan ihmisen toiminnan myötä tämäkin kivi on palannut. Näkyvillä vielä vaaleaa pintamaata, niin sanottua huuhtoutumiskerrosta, ja sitten heti tätä tummempaa rikastumiskerrosta, mitkä on periaatteessa aivan samaa kulttuurimaata molemmat. Mutta tämä on vaan niin sadeveden aiheuttama ilmiö, tämä hiekan vaaleneminen tuossa pinnassa, että sadevesi sitä huilaa läpi, niin se sitoo mukaansa tämmöiset metalliyhdisteet, lähinnä kupari- ja rautayhdisteet, ja nimenomaan rikastuttaa se alemman kerroksen tämmöiseksi tummemman väriseksi. Mä melkein veikkaisin, että toi vois olla juttu. Osaa. Vähän erityyppistä kuin mitä noin useimmat vielä tässä. Aika huokosta. Niin on.